äänien rajalla. Elokuvamme kertoo siitä, miten huomattavat määrät tukkia massapuuta siirtyvät Saimaalta Kymijoen vesistöön. Jo viime vuosisadan lopulla suunniteltiin näiden vesireittien yhdistämistä toisiinsa kanavalla, mutta pian huomattiin kuitenkin rautatien tulevan edullisemmaksi kuljetusmuodoksi. Radan rakentaminen tänne syrjäiseen Korpierämaahan vaikuttaa mielikuvitukselliselta seikkailulta. Kiskot ja muut raskaat laitteet sekä varsinainen rautatiekalusto oli kuljetettava täysin tiettömien taipaleiden taakse. Tämä pioneerityö suoritettiin vuoden 1909 aikana silloisen Halla-yhtiön toimesta. Kuljetukset Honkataipaleen tukkirautatiellä aloitettiin keväällä 1910. Honkataipaleen rata kulkee 5 kilometrin matkan pitkin Kuolimojärven ja Kallaveden välistä karun kaunista kannasta. Hinaajat tuovat niput Saimaalta Honkalahteen, missä ne uitetaan vedenalaisessa lastauslaiturissa nippuvaunuihin. Veturin tehtävänä on siirtää kuorma Kallaveden Taipaleen lahteen. Radan molemmissa päissä veturi joutuu suorittamaan niin sanotun mustalaisen, eli päästämään vauhdissa vaunut ohitseen. Edestakainen matka kestää tasan puoli tuntia. Honkataipaleen erikoislaatuinen korpiyhdyskunta herää eloon aikaisin keväällä. Rautatiellä ajetaan tavallisesti kesäkuusta syyskuuhun, jona aikana Kymijoen vesistöön siirtyy runsaat 6000 nippua, eli 100 000 kiintokuutiometriä. Suurin osa kuljetettavasta puusta on Voikkaan paperitehtaalle toimitettavaa hiomopuuta. Tukkiradan toiminnan alkuvuosina kuljetusmäärät olivat kuitenkin nykyistä huomattavasti suuremmat. Honkataipaleen vanhan saksalaisvalmisteisen höyryveturin, jonka valmistumisvuosi on 1909, tunnollisena kuljettajana toimi puolen vuosisadan ajan Armas Pöntinen. Kun vanha veturi syksyllä 1971 joutui väistymään nykyaikaisen dieselveturin tieltä, siirtyi Pöntinen yhdessä sitkeän työjuhtansa kanssa hyvin ansaitulle eläkkeelle. Näin tuloksekkaalle yhteistyölle löytyy enää harvoin vertailukohtia oman aikamme työelämästä. Kyläläiset kertoivat, että kellon saattoi yleensä tarkistaa Pöntisen liikkeiden mukaan. Eikä ihmekään, sillä junalla oli luonnollisesti oma aikataulunsa, josta pidettiin kiinni. Omat sääntönsä oli myös eri työtehtävien kesken. Lämmittäjän tuli huolehtia veturi ajokuntoon jo kukonlaulun aikaan. Jarrumies apulaisineen sai pitää huolen polttoaineesta ja seppä suoritti välttämättömimmät korjaukset. Mestari itse vastasi veturin voitelusta ja ylipäänsä koneiston toiminnasta. Jokaisella matkallaan ketterä lokomotiivi kulutti motin verran koivuhalkoja ja vettä pumpattiin Honkalammesta runsaat 3000 litraa joka tunnin välein. Päivän mittaan tehtiin kaikkiaan 16 matkaa. Nippuja meni kannaksen yli tällä vauhdilla pitkälti 200.
Toi mustalainen oli kyllä sellainen temppu, että se piti osata. Muuten tuli armoton silmäpilik. Kerran mie läksin ajoon yhden nuoren pojan kanssa ja toi Koivikon ukko tuli meidän jarrumieheksi. Oli aika sumuista, eikä siinä nähnyt kuin muutama metrin eteensä. Ja silloin mie sanon pojalle, että kyllä nyt työntää tavallista kovemmin. Ja kysyin, että onko ukko varmasti jarrumieheksi. Poika ei fiskannut mitään. Tultiin vaihteeseen. Siinä oli yksi pyökkärlyyli, semmonen rouva-ihminen. Ja se kun rupesi huutamaan Herra Jumala, ja tyrkkäs vaihteen äkkiä tonne toisinpäin. No, samas vaunut täyttä laukkaa ohi ja saman tien jorpakko. No onneksi eivät sentään kiskoit puonneet. Pan toi sentään sen verran vastaan ja sitten me lähdettiin ajelemaan pojan kanssa sinne takaisinpäin kilometrin verran ja niin johan löytyi ukko ratan poskesta. Sano vaan, että minne putosin. No siitähän tää homma onkin erikoinen, että kesällä vaan on ajoa. Syksyllä minä olen aina purkanut tän koneen osiksi ja saanut sen yleensä jouluksi jo pukkien päälle. Ja tammikuussa minä olen sitten pitänyt aina kesälomaa. Silloin ehtii vähän kalastellakin näissä vesissä ja sen minä muistan, kun toi Kekkoi valittiin residentiksi ja saman päivän minä sain 62 matikkaa. No sit minä tietysti jakelin niitä kaikille naapureille ja sen residentin kunniaksi. Muuta kertaa ei ole minuun niin hyvin onnistanut. En minä ole täältä paljon mihinkään koskaan liikkunut. Tuossa vähän ennen kuin tää vetur sit pantiin tonne sivuraiteelle, niin mie sanon tolle Aalruutin Väinölle, että sille meitin pääpomolle, että olisi se mukava joskus nähdä, mihin nämä puut oikein täältä joutuu. Ja niin myö käytiin Voikkaan ja katsottiin ne paikat.
Ja nyt minä sitten tiedän senkin.